sille tarkennettua se. No mä mihinkään. Takana vaaleita. Ei! Orva, älä lähetyne jättää. Joo, elikkä mä olen täällä maastossa. Ja Jenkki menee päällä ja Urho käveli just risukasan päälle. Sille Urho! Siellä ne puksuttaa eteenpäin. Tää on kippuuta huopamuta, kun tää perseen alta. Mun pitäis vissiin vielä liikuttaa pari hevosta tuolla. Tai no oikeastaan yksi. Oikeeta. Ellei mun pidä liikuttaa Ruusu taas. Ai niin. En mä vielä tiedä. Jospa se Merja olisi tullut sinne tallille. On se varmaan tullut. Mennään täällä alakautta. Jenkki, jäbän iso pylly tuli eteen. Ai jaa. Voitko vähän jättää? Niinpä Urho vaan lentystää täällä ja jäpä menee hirvetä kyytiä. Sillä on vähän kiire tallille näköjään. Urholla ei. Urho ottaa ihan rennosti. Minnekään kiire. Aatelkaa, toi on vissiin 15 ja tää on 7. Ja tää kulkee paljon rauhallisemmin kuin toi. Onkin elämäisen nähnyt melkein. Tai elämää nähnyt. Vois niinkin sanoa paremmin. Ja nyt kyllä elämäänsä on nähnyt. Niin tää elämää enemmän Urho nähnyt. Niin, no Urho on sen takia fiksumpi. Sillä ei oo mitään syytä häseltää. On tullut harjat sieltä. Se on ollut vähän väliä. Siis se taas koventaa vauhtia. Näköjään. Hei. Joo, me ohitettiin ne nyt kun ne pysähtyi. Kato, se ei mene kiertäjä. Oi vitsi kun heiluu. Saakeli. No oks ärsyttäviä. Elikkä huomenna on sitten uusi vuosi. Kattoo nyt. Huomenna saattaa tulla jotain postausta ehkä. Ehkä. Ainakin mun pitää vissiin Urho liikuttaa. En mä sit tiedä pitääks Jenkin Ville liikuttaa. Toi ei nyt taas kuule mitä mä puhun. Jäpä. Ojaa. Urho ei oikein tykkää muista hevosista, jos ne tulee lähelle. Ärsyttää aina maneessissakin ratsastaa, kun jos joku tulee viereen, niin heti korvat luimuu. Ja... Sille älä tuu mun lähelle. Mä näykkäsen sua muuten. Tai potkasen. Oikeesti nää ei saisi me ratsastaa, meillä on ihan vierekkäin tyyliin. On tossa ehkä 1 metri väliä tossa maassa. Eipä No. vielä mitään käynyt. Ei oo ennenkään käynyt. Niin vielä. No niin, koputtakaa puuta. Niin. Kypärää. No nyt me koputettiin kypärää. Häh? Mitä? Mitä? Ei mitään. Kohta me ollaan tallilla, mä voin kohta näyttää. Tän haluaa. Okei, ja tässä on vielä aika paljon. Yllätyt. Vai mitä Jenna? Mitä? Jos sä metsän haluat mennä nyt, niin sä kuulla yllätyt. No ei me yllätä. Paitsi silloin oli vähän pimeätä silloin lauantaina, niin silloin oli kyllähän pelottavaa. Niin just. Kolisee kyllä Ai vitsi! Kallioturhallakin. Osuu oksa jalkaan. Oksajalkaan kasvaa mitä? Ei kun osuu oksa jalkaan. Mä kuulin kasvaa oksajalkaan. Vittu, tuolla näkyy vähän maneesia, mutta se ei varmaan näy tässä kamerassa. Ei näy. On kyllä Jenna taivasta, mikä näkyy tässä näin. Tuolla näkyy maneesi. Mä en näkään yhtään. Toi on valkea kattale. Se on taivasta. Se on maneesi. Ai jaa. Oho, niinpä onkin. Idiootti. Idotti. Ai Mut vittu. sitä ei oikeesti näe tässä kameralla. Ai saakeli! Mitä se teki? En tiedä. Se on joku seinää niinku viimeksi. Ei sitä nyt näy. Joo, mut se kumminkin on tuolla talli. Tuolla palaa vissiin joku valo, mut hei, mitä sä Urho teet? Urho, oota meitä. Urholla jäi joku jalkaan kiinni. Ei oo jäänyt mitään. Ei että kun tää heiluu. No niin. No! Mikä tuo oli? Hevonen kaatua. Se kompas. Oho. Hyvä Urho. Tässä on vähän jäätä.
Ainut paikka missä on lunta tällä ihan kunnolla melkein. No nyt noin yhdet menee ihan sikakovaa tuolla eessä. Ei tästä näe tyyli tästä videolta mitään muuta kuin tästä loppupätkästä, että sulla sun on heijastinliivi. Näkyy tässä kyllä urhoakin vähän. Hei Urho, mennään alakautta. Urho, mennään me alakautta. Oikeesti. Mennään me alakautta. Alakautta. Jenkki, oota nyt kun me mennään alakautta. Ja nyt mennään alakautta siis. Tai siis tätä tietä pitkin Jenkki menee tuolla. Ei sitä kyllä nyt näy, kun se on niin pitkällä. Jenkki! Pysähy! Joo, eli se on jossain tuolla. Tässä sitä vissiin näkyy just. No ei sitä kyllä näe. Elää tee noin. No mitenkä? Ei sitä näy! Näkyy se vähän, joo. Eli se menee tuolla polulla. Ja me mennään tiellä. Tuolla pellolla on vähän lunta. Joo. Tässä on vissiin me jotain tehty. Se menee vielä tuolla. Nyt se ravailee siellä ja katso tulee tuolta alas mäkeä. Nyt ne hävis. Nyt ei näy. Mut nyt ne tulee tuolla. Urho kattelee, että mitä hemmettiä. Siellä ne on. Joo, mä en taas pitänyt yhtään kiinni mistään ohista. Jenkki 40 rajoitus. Joo, no ne vähän hitaammin nyt. Vähän mitä sako. 60 toiseen suuntaan. Oh yeah. Elikkä toiseen suuntaan saisi mennä vähän kovempaa. Ei mä tiedä, tässä on 40 rajoitus. 20 mennään tässä. Eli alinopeus. No parempi nyt se kuin ylinopeus. Niin just. Ettei tuu sakkoja vaan. Kiva sitten maksaa myöhemmin. Allilla hinnalla. Siinä on Jenkki. Ja musta tuntuu, että auto tulee vastaan. Musta ei tunnu. Joo.